Hei, tässä videossa jatkamme puhumisen harjoittelua, erityisesti mielipidetehtävää. Tämä on yksi vaikeimmista tehtävistä ykitestissä, joten on tärkeää oppia vastaamaan siihen oikein. Kohta näet tehtävän. Sen jälkeen sinulla on 2 minuuttia valmistautumiseen. Älä yritä kirjoittaa koko vastausta valmiiksi ja lukea sitä, siihen ei ole tarpeeksi aikaa. Mutta voit tehdä lyhyen suunnitelman, kirjoittaa muistiin avainsanoja tai hyödyllisiä lauseita, jotka auttavat sinua puhumaan sujuvammin. Kun kuulet lauseen "aloita puhuminen nyt", aloita vastaus ja yritä puhua koko ajan. Tärkeintä on, ettei tule hiljaisia hetkiä. Jos et tiedä mitä sanoa, voit ilmaista asiaa toisin tai toistaa sen eri sanoin. Älä huoli, jos tehtävä tuntuu liian vaikealta. Myöhemmin kuulet minun mallivastauksen, saat hyödyllisiä vinkkejä ja sinulla on mahdollisuus yrittää uudestaan. Olemme täällä oppiaksemme, eikä kaiken tarvitse onnistua täydellisesti ensimmäisellä kerralla. Kun aika loppuu, kuulet aika loppuu. Oletko valmis? Aloitetaan. Kuinka monta ystävää tarvitaan onnellisuuteen? Aloita puhuminen nyt.
aika loppui. No niin. Ja nyt kuunnellaan mallivastaus. Mielestäni kysymykseen ei ole yhtä oikeaa vastausta, koska jokainen ihminen on erilainen. Toiset tarvitsevat paljon ystäviä ja tuntevat itsensä onnellisiksi suuressa seurassa, kun taas toiselle riittää 1 tai 2 läheistä ystävää. On tärkeää ymmärtää, että ystävien määrä ei takaa onnellisuutta. Esimerkiksi sosiaalisessa mediassa ihmisillä voi olla satoja tai jopa tuhansia kavereita, mutta se ei tarkoita, että heillä on todellisia ystäviä. Onnellisuus ei synny pelkästään siitä, että ympärillä on paljon ihmisiä, vaan siitä, että voi luottaa ystäviinsä ja jakaa heidän kanssaan sekä iloiset että vaikeat hetket. Minusta tärkeintä ystävyydessä on luottamus, tuki ja aito yhteys. Hyvä ystävä on sellainen, joka kuuntelee, ymmärtää ja auttaa tarvittaessa. Siksi uskon, että laatu on tärkeämpää kuin määrä. Jos sinulla on yksi hyvä ystävä, jonka kanssa voit olla täysin oma itsesi, se voi riittää tekemään sinut onnelliseksi. Toisaalta jotkut ihmiset nauttivat suurista ystäväpiireistä ja kokevat, että he tarvitsevat useita ystäviä eri tilanteisiin. Esimerkiksi heillä voi olla yksi ystävä, jonka kanssa harrastaa liikuntaa, toinen, jonka kanssa puhuu syvällisiä asioita ja 3, jonka kanssa käydä juhlissa. Lopulta jokainen määrittelee itse, mikä tekee hänet onnelliseksi. Mielestäni tärkeintä ei ole ystävien määrä, vaan se, että tunnet itsesi hyväksytyksi, arvostetuksi ja rakastetuksi. No niin. Ja voisin sanoa, että kielen oppiminen ja testin valmistautuminen ovat 2 eri asiaa. Vaikka osaisit puhua sujuvasti suomea arjessa, YKI-testin tehtävät voivat silti olla vaikeita. Sinun täytyy puhua annetusta aiheesta tietyn ajan, ja se voi olla haastavaa jopa omalla äidinkielellä. Siksi olen valmistanut sinulle ei vain tehtävän, vaan myös hyödyllisiä vinkkejä, joiden avulla voit parantaa vastauksiasi ja hallita stressiä. Ensimmäisen vinkin olen jo sanonut, älä yritä kirjoittaa koko vastausta valmiiksi. Tee vain lyhyt suunnitelma. Jaa paperi 3 osaan. Ensimmäinen osa esittely. Kirjoita mitä aiot sanoa alussa. Toinen osa kirjoita pääideat ja tärkeimmät ajatukset. 3. osa yhteenveto. Kirjoita nopeasti lauseita ja avainsanoja jokaiseen osioon. Näin saat helposti rakenne ja pystyt puhumaan selkeästi ilman, että unohdat tärkeitä asioita. Ja tietenkin mulla on paljon enemmän vinkkejä. Älä huolehdi, jos kaikki ei ole täysin loogista tai tarkasti suunniteltua. Tärkeintä on jatkaa puhumista eikä pysähtyä. Älä stressaa pienistä virheistä. Jos unohdat sanan tai sanot jotain vähän eri tavalla kuin alun perin ajattelit, jatka vain eteenpäin. Tärkeintä on puhua luonnollisesti ja myös käytä yhdistäviä ilmauksia. Toisaalta, lisäksi, sen takia, esimerkiksi, minä uskon, voin ymmärtää tämän näkökulman, mutta erilaisia tällaisia. Ja myös, jos tarvitset hetken miettimiseen, voit sanoa, no tämä on mielenkiintoinen kysymys. Tästä voi ajatella monella tavalla. Jos miettii asiaa tarkemmin ja myös kerro esimerkkejä omasta elämästäsi, se auttaa aina. Jos aikaa on vielä paljon jäljellä, voit esittää myös vastakkaisia näkemyksiä. Esimerkiksi,
Noin viikko sitten keskustelin tästä isoäitini kanssa ja hän sanoi, että ihminen ei tarvitse läheisiä ystäviä ollenkaan. Hänen mielestään ainoa todella läheinen ihminen pitäisi olla oma puoliso ja muiden kanssa voi olla vain ystävällisissä väleissä. Ja nyt voit kokeilla uudelleen. Sinulla on 2 minuuttia aika valmistautua ja 2 minuuttia aika puhua. Aloita puhuminen nyt. Aika loppui. Kiitos, että harjoittelitte kanssani. Olen vasta aloittamassa tämän kanavan ja minulle on todella tärkeää kuulla teidän palautteenne. Oliko nämä vinkit hyödyllisiä? Oliko selityksiä tarpeeksi? Onko teillä toiveita tuleviin videoihin?
Olen todella kiitollinen jokaisesta tykkäyksestä ja tilauksesta. Iloitsen niistä kuin lapsi. Se antaa minulle paljon inspiraatiota tehdä lisää videoita. Onnea suomen kielen opiskeluun! Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!